Peter tulee myöskin samalla vauhdilla Mattias Laudasta ohi. Ja tallikaveri Gian Maria Bruni on siellä ja sisällä. Ja kuittaa vielä Pizzionikin. Ja nyt on... Ja ei, ei. Lapierre ja Pizzione osuvat jo yhteen. Ja siinä on nyt kolme autoa rintarinnan. Hirveä taistelu on käynnissä. Ja sieltä puskee ja sitten tulee niitti siihen Lapierren takapyörään. Ja se oli nimenomaan Gian Maria Bruni, joka siinä taisteli. Siinä oli hyvä vääntö ja siihen päättyy Nicolas Lapierre.